aina niin sanotusti. Tosi paljon harjoituskaudella teki kilpailuomaisia harjoituksia ja sitten kun siihen oli niin kuin paljon paremmin totuttu, niin se ensimmäinen kilpailu ja se kauden avaaminen. Joensuu, Niemelä. Ja sitten tässä vaiheessa aikaertailu ajat Alakoski lähelle sinne 2:55 ja ei Vinkeri tuossa vaan lähelle 2:50. Alakoski reagoi hyvin, Lindroos nousi.